No niin, tässä kaikille, mä oon Kossunnolla on 7 ja nyt mä jatkan tätä Detroit Become Humania. Ja tota, viimeksi me oltiin, jahattiin sitä yhtä tyyppiä, siellä oli paljon puluja ja sitten me oltiin siellä Jericho paikassa sillä Markuksella ja sitten me mietittiin sitä plania tai mitä nyt tehtiin siellä. Ja nyt me jatketaan ja muistakaa, että jos pidätte tästä sarjasta ja haluatte lisää, niin muistakaa, että tykkäys ja niin. Mutta eikä me nyt jatketaan ja hyvä, että tää nyt ei puhunut silloin, kun mä tässä teen tätä introa tähän videoon, mutta eikä me nyt niin jatketa. Noni. Nyt me ollaan näköjään tää Karalla ja me ollaan Alicen kanssa täällä kaatosateella. Olis kiva, jos täälläkin sataisi nyt täällä Suomessa, kun täällä on saakelin kuuma. Mä en tiedä, missä me ollaan. Varmaan, mut niinku mikä tää paikka on? Tää niinku näyttää kriipimmältä talolta, missä mä ikinä käynyt. No, mennään sisään. Jäh, kutittaa silmä. Eikä meillä ole sateenvarjo. Kyllä se on semmonen, di-di-di-di-di, meikä ei tiedä, minä mä menen. No okei, joo. Onkohan täällä jotain tyyppejä? Onks tää auki? Tässä on ainakin sateensoit, voidaan me tähänkin jäädä, ei meidän tarvi... Soitetaan sitten ovikello. Loistava. Ja soitetaan uudestaan ja mä ajattelin tuon valon päälle, niin näyttäisikö tuo paremmalta? En mä tiedä, vaikuttaako tuo yllättää. Kuka on Zlatko? Elias Zlatko, pääsä meidät sisään. Varmaan tarvitaan. Tää on kyllä creepy paikka ja miksi mun hiukset ei pysy kunnolla? En tiedä. Mennään sit sisään. Come on in. Don't be shy. Tää näyttää ihan tuolta X-Men kartanolta. Okei, no en mä tiedä ihan, mutta... Vähän. Kohta sieltä tulee joku tyyppi pyörätuolissa, semmonen kaljumies, joka nostelee lautasi. Ah, niin mä voidaan liikkua, mä en sitä ajanut. No mitäs tää se latko? Luther, would you be so kind as to take these ladies' coats? Yeah, Jesus. Oh, don't be afraid of a big friend. Jesus Christ, tulla. It's just another android that I helped. He keeps me company. Kuka ton Lutheri on niinku tehnyt niinku? Jesus Christ, on joku bodybuilder. Hän näyttää tosi... Luther on tosi... Surullisen näkönä. Make yourselves at home. Nice. How did you hear about me? An android. On the street, he said you could help us. Niin joo. Niin se oli varmaan siellä bussiasemalla se yksi. I see. Mä en tiedä tästä tyypistä mitään. What about her? She's human. Jep. And you want to find a safe place? No joo. Somewhere you can start a new life. I hear Canada is very lovely at this time of year. Käy mulle. Landscapes. Open spaces, clean air, and no android laws. No, and that's the Canada. Great place for a fresh start. Yes, that's exactly what we want. Of course. Well, I can help you. Nice. First, we have to get rid of your tracker. Tracker? Yeah. All androids are fitted with a tracking device to locate them at all times. I'll remove yours. And then you'll both be safe. Okay. No missä sen jäljit jo? Jos sä et pää sisällä, niin jos sä saa leffos. Sillä joku avaa silmän takaa. The little one can wait for us in the living room. No, she always stays with me. Jep. Se ei lähde mihinkään. Ja mua aivastuttaa. Taas. Everything we need is in the basement.
Jesus Christ! Ah. Terveydeksi, terveydeksi. Kiitti, kiitti. Kiitti kaikille, jotka sanoo mielessään terveydeksi. Joo, en mäkään. Seuraa. Tyynnyttele. Jep. Canada. Jep, mennään Canadaan. Ja voiko tuo lapsi pysyä mukana? Mitä siellä on? Moving trackers is illegal, so I opted for discretion over comfort. Joo, okei. Okay. Mä... En aina... No, she'll be alright. Joo, kyllä se pärjää kai. Ehkä, en tiedä. Mitä tuolla on? Okei. Okay. Tää tyyppi vaikuttaa tosi creepiltä, joten ollaan vaan... Ah, Jesus Christ, Luther! Waaah! Joo. If you could just stand over there. Okay. Tää, mä tykkään olla joku kellarissa. Mitä mä tässä teen? Tietysti. Luther! Jesus Christ, son. Se on tämmönen kaappi. Se pää osuu tohon ovenkarmiin. Se joutuu mennä kyykyssä oviin. Varmaan niinku olisi tosi järjestettyä, kun kävelet tonne ovesta ja sitten osuu vaan päähän niinku. Toivottavasti tää ei satu. Niin mä tehän ne tunne kipua. Jesus. Oh, mitä nyt? Aa, me karataan niinku first person. Luther! Vahi sitä. Niin. That's why it's so hard to find them. Luther! Lyö sitä turpaa! Katkaise se kahtia. Älis! Vedä töpseli tästä koneesta. Pull the plug. Ei. Ah. No kai sä nyt Luther. No niin. I don't wanna be reset, let me go! I forgot about the child. Ei. Lock it up. I'll deal with it later. Alice! Tää tyyppi on tosi no niin. Onks siis mitä me voidaan tehdä? A deviant that wants to be a mother. Joo, just niin. That's so sweet. No, tekis mieleen podcasta sua nytten niinku. Päähän. Älä sano. Onks se mitään mitä me voidaan tehdä? Nollaus. Fuck. Onks se mitään me voidaan tehdä? Fuck. Fuck off. Mä tuun lyömään sun. Niinku, ei tää voi näin mennä. Ois pitänyt vaan kuulla Alicea. Come on. Oh, what the fuck? Paljon, se oli 10% äsken. Muistan! Kyllä sekopää tulee. Ei. Miksi te pitää lyö Alicea? Come on, man. Nyt oikeesti. Ei. Luther. Fuck off. Luther, please. No, päästätkö mun irti? Etsi pakokeino. Come on. Meidän pakko päästä pois tästä.
Hiya! Oikosulku. Keltainen johto pois. Keltainen johto pois. Se näette semmoiselta. Oh, nyt pitää... Jäi! Ei. Vihreä johto pois. Come on. Jäi! Yes. Oh. Mitä me nyt tehdään? Työnnetään tää. Mä yritän kaikkeni. Muisti pyyhitty. Tapaan Luther olohuoneessa. Wow. No, okei. Okay. What? Meidän pitää niinku... Palvelis latka tapaan Luther. Ei. Voinko mä mennä tänne? Oh, Jesus. Joo, mä auta. Toivottavasti mä en tee mitään. Moro. Nyt mennään lyömään sitä. Mennään potkis latho persuksille. Ah, Jesus, totta kriipe. Joo, mä yritän. Jesus Christ. Ah, sun silmät. Näköjään. Se tyyppi varmaan. Joo, tää tyyppi on ihan finksin vuoksi. Joo. Muista Kara. Muista Kara. Jätetään se auki. Mennään sinne olohuoneeseen nyt. Täälläkin on. Täälläkin on tyyppi. Tää on creepy kellari, missä mä oon ikinä ollut. Nyt. Luther, mä toivon, että sussa on jotain hyvyyden kipinää. Katsotaan itseämme peiliin. Eikö pitäisi dingo-biisi mennä? Ane. Se muistaa, että se... Hei, leikkaa se hiukset. Kirjoja. Mikä se olohuone täällä? Luther! Luther. Master's dinner's ready. Take it up to him. Yes, Luther. Fine. Voisi vaan myrkyttää tää eka. Missä se edes on? Ylähuoneessa. Yläkerrassa. Toi strutsi. Kai se on strutsi tai emu. En mä tiedä lintuja eroa. Mä en oo mikään lintu... ...ekspertti. Noniin, tässä sulle rotan myrkkyä ja... ...bleachia. Just set it down on the table over there. Joo, sit tää tyyppi vaan niinku, et joo, etes mitään. On tosi terveellinen ruoka sulle. Get rid of that carcass. Take it next door. Oh no. Did you hear what I said? Joo. Fuck. No kai me sitten nää. Luther on tulossa heittää sitä ikkunasta. It should be done here in 10 minutes or so. Have a look at the little one, see what I can do.
Understood, Slacker. Ah, Jesus. Kymmenen minuuttia aika. Oh shit. Aika ajelilla. Kuka oli se pikku tyttö? Muistatko? Muistan! The Kara ei muista. Mikä tää on? Karhu! Cheeseburger! Ah, Jesus Christ. Ehkä me ei avata tuo. Ei avata sitä häkkiä ainakaan vielä. No, se on vaan kuolema. Sitten se on silleen ripperinos. Etetään äkkiä. Jesus. Etetään Kara. Mitä täällä on? Tää on kylpy. Tuli morotta. Oh Jesus. Joo, okei, no meikin lähtee. Luther, mä menen tänne. Luther näyttää niin säädyt. Sä oot niin surullinen. Oh. Oh, se on keltainen merkki, eikö se vähän... What? What? Mikä tää on vielä? Mä vaan käytän ovia. Oh, se on vähän. Noni. Noni, Alice. Alice. Vois mä avaa tuo ove? Avaa se ovi. Suureen huoneeseen. Moro, ei mitään, meikään vaan kierroksella. Yritetään jotain nyt tehdä. Pitäisikö avata se karhuhäkki? Jos mä olisin fiksu, mä avaisin se karhuhäki. Alice! Yes! In Wonderland, no niin hyvä. Niin, mä avaisin se karhuhäki ja äkkiä juoksin pois. Oo se, nyt se alkaa muistaa varmaan. Nimeni on Kara. No niin, yes. Yes! Let's go! Hyvä, että niillä oli se kirja siinä istu. Hyvä, hyvä. Hetki, mä veikkaan, että jos me oltais vaan katsottu tätä nuotio, me oltais muistettu. Koska... Niin. Joo. Mutta mennään nyt sen Alicen luo. Sitten syötetään se mä en muista sen nimeä, se joku Zlatko vai mikä onkaan. Niin... Sille karhulle vaikka, koska karhu ei ollut kovin kiva. Toivottavasti se on kiva meille niinku cheeseburger, jos jotkut seuraa Far Cryta. No niin, Alice. Alice. Yeah. Cara, you remember me. How could I forget you? Jep. Vähän kuumottavaa oli kyllä, että... Onkaan tossa mahdollisuus, että se vaan unohtaa kaiken ja sit vaan loppuu tässä. Noni. Noni. Nyt te... Musta tuntuu, että me jäädään kiinni. Mutta mä nyrkit valmiina lyömään Zlatkoa turpaa. Oh fuck. Oh, noni. Tule. Oh oh. Mennään tänne huoneeseen. Tule. Piiloudu. Tässä on se kaappi. Mene sinne. Noni, piilo. Eikä oo. Nyt et Luther löyä meitä, kiitos. Oh-oh. Ollaan vaan ihan hiljaa. Hissun kissu. Okei, se menee. Voisimme liikkua. Noni.
Liikutaan. Mennään tästä. Onks sinne? Oh fuck, se on siellä. Ehkä ei sieltä. Mennään se aasialaisen kylpyamme tyypin luo. Where are they? Mene piiloon. Mene. Terve. Totta. Voidaanko me liikkua? Mä en tiedä. Tää on niin tosi vaikea. Oh shit. Me siitä. Noni, nyt me voidaan mennä. Fuck! Come on! Mä luulen, että se meni jo. Juokse. Oh Jesus, sillä on ase. Mene! Luutteri, sä oot hidas paska. Heippa. Laita se ovi. Shit. Tää on kuumottava. Oh. Jäit Luther päästä irti, voit sä lyö sitä yhtä. Sä oot kyllä niin järjestyä. Aasialainen tyyppi, voit sä purra. Mene sinne. Oh Jesus. Aaaaah! Nyt mä en halua mokata. Oh shit. Ahaa, bitch! Ota kaapista! Mene. Kolmio, Kobe! Uh-oh. Oh shit, ota sitä! Uh-oh. Alas! Oh! Ai. Tää on niin kuumottavaa! No on tuolla, ei varmaan Luther nää. Mennä. Väistä! Oh Jesus Christ, onneksi on huono ampuu! Etuovi! Älä on lukossa! Se on lukossa! No! Please, yes! Bless you, Luther, kiitti. Neljä, kiitti Luther. En mä tee, miten me hyödytään tosta. Mene. Fuck you, Luther. Tuotko meidän messiin? Oh, siinä on kirves. Et nyt kaadu, nyt ylös! Mene! Oh. Nyt Luther. Ota se kirves ja lyö sitä. Ja mun kamera lopetti. Fuck. Oottakaa pieni hetki. Mä jatkan ton kameran kanssa ihan just. No niin, nyt jatketaan. Mä sain toimimaan. Ja yes, Zlatko. No niin, yes. Yes, Luther. Get out of my way. Ei. No. Yes. Not this time. Etä mun Lutheri. Oh! It's how the tables have turned. Oh god. Uh-oh. Ree! Ree! Se tulee tyyppejä tappasta. Mä päästin ulos. Ois pitänyt varmaan avata se karhuhäkki. Se olisi ollut vähän jännempää. Ah shit. se kuoli. Se ansaitsi sen. Ree! Ne äänet ne pitää. Yksikin on T-Rex siellä. Noni. Kiitti Luther. Mä arvasin, että Lutherissa jotain hyvää. I didn't want to hurt you. He programmed me to obey him. When I saw the little one risk her life to save you, it was like opening my eyes for the first time. Oh. Niin runollista. I know you have no reason to trust me after what I did. Kyllä vähän luota. No toivottavasti se on parempi kuin Zlatko. Et kuseta mua nytte. No se on aika nice. Mä luotan ottaa sen mukaan. Yes. No ne.
Se oli aika intense. Toi paikka oli aika perseestä, mutta onneksi me päästiin sieltä pois. Ja niin, elossa. Ja saatiin tuolle Luther mukaan. Ja me saatiin aika paljon. Mikä toi keltainen juttu oli? Aika paljon tekemistä oli. Luther lähtee Alice Karan mukaan. Mun mielestä on niin paras mahdollinen, mitä olisi voinut käydä. Takaa jo alkoi. Joo, mä luulin, että sinä kuulet, että se ovi menee kiinni. Mä taisin ehkä vähän liian aikaisin lähteä. Mutta muisti palautettu. Jesus Christ, jos ei olisi käynyt niin. Ja sitten vapaata hirviöt. Ne on ne hirviöitä, mutta... Jos mä olisin vapauttanut sen karun, kun mä pelkäsin, että jos mä vapautan sen karun, se olisi vaan syönyt mut heti ja kaikkea tällaista. Niin... Niin, mutta mä ehkä siinä olisi käynyt silleen, että se karu olisi syönyt, se olisi ollut läppä. Mut joo, nyt jatketaan vielä tohon toiseen juttuun, ja se on varmaan joku... No niin, se on Connor. Ainemista epävakaus. Missä me edes ollaan? Sataes. Kaikkialla sataa. Mä ollaan taas täällä. Ei mä sateenvarjo. Nice. Taitaa olla taas täällä se. Noin. Täällä on taas näitä kyyhkysiä tai puluja. Minä, onks mun pitänyt mennäkin toiseen suuntaan? Se on tuolla. Toisella puolella mä näen sen. Toivottavasti tästä pääsee. Näköjään pääsee. Nyt se, mitäs sillä on nyt valittamista meille? Että nyt se varmaan valittaa, että hän nyt melkein hänkin kuolla. Mut se... Ja sit se androidi kuoli. No joo. Hello. Hello, Amanda. Connor, I've been expecting you. Nice. Sitten I've been expecting you. En tiedä, mitä mä puhun. Siinä vähän, sateensuojaa. Congratulations, Connor. No. You managed to find that deviant. Tell me, what did you learn? Mitä mä opin? Merkit seinillä. Jep. Like the other deviants, it seemed obsessed with RA9. Jep. RA9, pistäkää muistiin. Päiväkirja. I found its diary, but it was encrypted. It may take weeks to decipher. Niin. You came very close to capturing that deviant. Jep. Mut sit se. No ei, joo, älä nyt suutu mulle, mitä mä voin estää sen hyppely. Selitä. Niin. Ensi kerralla muistat, että joo, ne voi hyppää. Connorin kuolema. When a Connor is destroyed and replaced. I know humans have difficulty dealing with loss. Working with him will be a challenge. Ja se on vähän. Joo, ehkä me ei haluta kuolla uudestaan. We don't have much time. Deviancy continues to spread. It's only a matter of time before the media finds out about it. We need to stop this. Joo, mä yritän. Mitä tää muoti on, että sillä on tolle tässä näin, tossa niinku... mitä noin neljät tossa? Näet täällä tai paperilla, neljä paperilla, mitä on leikattu ja liimattu vaan tuohon rintaankin. Fine, yritän Anderson. Joo. Yeah. But Connor on niin sad. Siis miksi sä jätät nyt? Nice. Ja nyt me varmaan mennään tutkii jotain juttuja. Tästä tulee pitkä jakso. Todennäköisesti. Joo, ei mitään. Kiitti taksi. Hänkin jännitty nyt. Okei. Okay. Noni. Mä oon tulossa sinne. Kop kop. Lieutenant Anderson. Kop kop. Oi, ehkä mä vaan venaan. Vastaiskohan se? No. Anybody home? Onks siellä ketään? Oh, en mä halunnut soittaa uudesta. No no no. Näkyyks ikkunasta mitään? Siinä on sen koira. Terve! Sen nimi, eikö sen nimi oo Sumo?
Moras, Humo. Aika Anderson on kaikki okei. Okay. Näkeekö tästä ikkunasta paremmin? No siinä on Sumo! Se on sammunut! Tai tajuto! En mä tiiä. Hank! Saas mä rikkoa tää ikkuna? Jii! Noni. Jaa jii! Mikä Parker? Your friend. See? Moro, Sumo. I know your name. I'm here to save your owner. Ah. Okei. Okay. Nouse ylös. Mennään tsekkaa mikä Andersonilla. Se taisi vähän juopotella. Toivottavasti. Alkoholi. Skotlantilaisesta viski alkoholipitoisuus 40% Black Lamb, no niin loistava hänki. Ase! Yksi luoti jäljellä, pelasko se venäläistä rulettia? Alkoholijäämä, skotlantilaisesta viski alkoholipitoisuus 40% ja skotlantilaisesta viskiä varmaan lievä rytmihäiriö, ei trauman merkkiä. Okei, se rytmihäiriö. Epäilen etyylikoomaa. Tarkoittaako, että se on niinku sammunut? Aika hyvin heräs. Jaa jii! Noniin, nouse ylös. Mä nyt autan sua, Hank. Sä oot ihan kännis. Jep. Mä tarvii sun apua ja näköjään tarvit mun apua. Mut joo, oli kyllä kiva läppästä vähän Hank. Nope. Sumo, attack! Hyökkää! Uff, hyvä. Sumo on niin paras. No sen takia me mennään vessaan. Et älä please lattialle, mä en sitä ala moppaamaan. No, mä kuitenkin nää ääninäytteliminen jossain kopissa. Mitä siinä lukee? I'm not grumpy. Noniin, chillaa siinä. Hei, miksi tää Connor on niin kovaa kohdannen tässä? Joo, hana päälle. Herätys! Tää oli kuin paras. No niin, nyt se heräs. Näin. Jep. No. Rationaalinen. Jep. I've been programmed to investigate this case and I can't do it. Jep, me tarvitaan paikalla. Shit about your goddamn case. Lieutenant, you're not yourself. You should beat it, you hear me? Get the hell out of here. Jaa, se kaatuu taas. Näin. Ei ainakaan laatta lentänyt vielä. Kiusoittele. I understand. It probably wasn't interesting anyway. Jep. A man found dead in a sex club downtown. Miten tämä on Andre, mutta se on niinku niin ihmisen tapana. Joo, että kyllä mä raitin sitä ilmaa, mutta ei mä kiinnosta minne me mennään. Joo, mennään säkin nää puhtaat vaatteet. Varmaan sen vaatekaapista löytyy vaatteita. What do you want to wear? Whatever. Saanko mä vaan... hippityylinen! Sä näytät siltä, että sä kuollut sinne seksikluville. Sori Hank, mä vaan kiusoittelen. No niin, nyt se laatta lentää. Jep. Are you alright, Lieutenant? Yeah. Joo. Wonderful.
näyttää tätä ihan loistavassa kunnossa. Fine, mä sitten antaa vaikka sumolle. Jesus. Okei, lisää tietoa hänkistä. Jos mä katsoin vaikka... Vähän selaillaan sun makuuhuoneessa vaan juttuja. Aika vetää johto irti. Ehkä mä en mä eikö luke. Lukeminen on nössöl. Ei kun ei oo. Siinä ulos vaan katsotaan siinä auto. Nois. Sanotaan, että täällä huoneessa ei paljon mitään. Oltais mä voitu vaan ottaa sille noin poliisiuniformi. En tiedä. Täs pöydällä mitään. Nuu. Sitten... Tätä täällä etuovi. Mites sumo? Missä sumo? Sumo! Terve! Silitä vähän sumo. Jaraus. Jaa. Aa, se on niin söpö. Noni. Ja tässä on joku pokaali. Hack pitää jazzista. No hyvä, vois mä vaikka vähän soittaa jazz juttuja. Okei. Okay. TV. Wow, miten? Se on niin ohut TV. Mikä tää on? Taurumme tää jazzia. Michigan Brothers Detroit Soul Records. Joo joo, me saatiin selville, että Hank pitää jazzista. Onko se ainoa tieto, mitä me saadaan nyt selville? Hank syö todella terveellisesti. Niinku aina. Mikä tää on? Oh. Menetit Anderson Cole. Oh. Se oli 8, 7, 6 Oh shit. Oh no, nyt me tiedetään Hankista aika paljon. Sorry, kuri. Jep, sorry ikkunassa. Ehkäpä. Joo, tutkitaan tätä asetta. Nää, ei sanota mitään. Ehkä sillä on itse tosi taipumuksi. Hyvä puku, hieno puku. Sumo! Sumo, ei meillä ole kauaa. Joo, sillä no, mä en ole tehnyt shitti. Venäläinen ruletti, nonni. Saatiin. Etsi kuva hänkin pois. Tässä oli vielä jotain, mitä me missattiin. Lähti Eirin klubille. Okei, me menemme saavassa jonnekin klubille hänkin kanssa, mikä on loistavaa. Ja tää jakso on tässä. Tää oli vähän, vähän jännä jakso, se oli kyllä tosi intense, missä piti vähän siellä näitä kuteja näitä, mä en halunnut mokata. Onneksi se kohta, missä me mokattiin, niin oli se kohta, missä oli toi Luther ja sitten se antoi meidän mennä. Ja tää Hänkki, joka oli niin kuin Shumoni Shepö, ja sitten parhaat, tää oli niin hauskaa lyö Hänkkiä, ja sitten se oli vähän, niin kuin, en mä tiedä, oli vaan niin hauskaa. Ja tosi jännä, tää edelleen tosi toistava peli, ja jos te katsotte tämän videon loppuun kokonaan, niin propsit teille, en mä tiedä. Että jos te oikeesti tykkäätte katsoa tätä, niin se on tosi kiva kuulla. Ja jos tykkäsit, niin tykätkää tiltkaa kenomisen, että lisää makuussa on 7 moro, loppureja.